Suunnittele ja tilaa suojakuori omalla kuvalla. Me valmistetaan nämä kuoret Oulunkupessa Kempeleissä just sua varten, eikä toimituksessa kestä kuin 1-3 arkipäivää. Mä näytän tällä videolla, miten suojakuori omalla kuvalla tilataan. Panssarilasit.fi verkkosivun yläkulma hampurilaisvalikosta valitaan puhelimen näytösuojat ja kotelot ja oma puhelimen malli. Sen jälkeen painetaan filterit, suojakuori omalla kuvalla ja avataan tuote. Tuotesivulla valitaan vielä valmistaja ja laitemalli ja sen jälkeen painetaan mukauta. Nyt päästään tähän muokkaustyökaluun. Täällä voidaan lisätä puhelimen galleriasta suoraan mikä kuva siihen kuoreen halutaan. Oli se sitten lomakuva, lemmikin kuva, lapsen kuva tai vaikka suosikkijoukkueen logo. Kuvan lisäksi voidaan lisätä myös tekstiä, kuten tässä tapauksessa lisätään koiran nimi. Tekstin fonttia voi muuttaa, väriä muuttaa, muotoilua, mitä ikinä keksiikään. Sitten kun ollaan tyytyväisiä lopputulokseen, painetaan ylhäältä valmis. Tämän jälkeen lisätään tuote ostoskoriin ja samalla kannattaa tilata näytösuojat ja muut tarvikkeet.